paketit. Chicken nugget. Paljon nää meinaat syystä? Tänään me katsotaan, mikä on kaikista paras pikaruokaravintola. Kehässä tänään McDonald's, Hesburger sekä Burger King. Lähdetäänkö liikenteeseen? Lähdetään liikenteeseen. Ja mihin me ollaan menossa? Mä tiedän liikenteen. Ensimmäisenä meillä on juustohampurilainen. Maistetaanko ensin vaikka tätä McDonald'sia? Mennään siitä liikenteeseen. Miltä tää näyttää? Vitu hyvältä. Tää on varmaan koko Suomen tunnetuin hampurilainen. Kyllä mä muistin, kun oli eurojuusto. Eurojuusto. Eipä ollut. Surullisen näköinenhän tuo, mutta mitä nää voit eurolta ottaa? Hesburgerilla on Vielä surullisemman näköinen. tää on kunnolla lytätty. Mut siis, Mitä siitä? mut siis. Sä joka videolla mainitsit Olli äidin. Ihan vitun epäkunnioittava. No faijas. Kuivaa puu.